Niin, moro YouTube. Tänään mä tein tämmösen storytimein, kun mut kidnappattiin. Eli se alkoi siitä, kun olin menossa, tai siis tulossa koulusta, ja oli ihan hyvä päivä ja jotain 20 astetta olisiko. Mä olin mun kavereitten kanssa ja olin sen super Clash with Madon kanssa, se vaihtoi nimeä. Niin oli sen kanssa ja yhden toisen tyypin kanssa, mutta sillä on YouTube-kanava, niin olin sen kanssa ja sitten yhtäkkiä ne niinku, tai ei yhtäkkiä vaan niinku jostain niinku tuli yksi tai pakettiauto tuli ihan tosta, me oltiin semmoista yhtä katua pitkin, jos ei ollut paljon taloja, paitsi joku pari, 3, en mä tiedä. Niin siellä oli pari taloa, sitten sitten meni se, en muista mikä värinen pakettiauto, mutta oliko siis pakettiauto, joku pakettiauto näköinen se oli, taisi olla pakettiauto, niin sitten ne oli kaverit piti lähteä jo aikoissa, tai ne oli lähtenyt varmaan joku puoli tuntia sitten tai 45 minuuttia sitten ja sitten se auto pysähtyi siihen viereen. Sitten se vaan kysyi jotain, että miksi se tää kävellä tai jotain tuolla vastaavaa, niin mä vastasin, että ei kun tää on mun kotitie tai niinku tää on mun kotimatka tai niinku koulusta, kyllä te tiedätte. Tai niinku mä tuun tässä kotiin tästä, näitä on mun oma katu tai se ennottiin, niin sitten se niinku otti mun kädestä kiinni. Sitten oikeesti rupesi huutaa niin kovaa oikeesti apua, niin Sitten se vaan vetti mut sinne pakettiautoon, laittoi mun niinku teipin johon mun suuhun ja oikeastaan niin oikeesti ärsyttävää. Sitten se vei mut jonnekin huoneeseen tai semmoseen. Johonkin huoneeseen. En mä tiedä minne, mut en mä osaa sanoa. Siellä oli kaikenlaisia jotain rokotteita tai jotain puhkoita tai vastaavaa tai kidutusvälineitä, mitä olisi voinut tehdä mulle jotain ja mitäs vielä? Joo. Tää kaikki oli Just a prank, bro. Tää oli clickbait. Joo, eli menkää tilaamaan M-Ali. Tai kirjoittakaa M-Ali Rojalle tai M-Ali, niin se mun kanava löytyy. Siinä on semmonen punainen E ja valkoinen tausta. Ja menkää tilaa myös Clash with Mato. Eli Clash with yhteen ja väli ja mato. Clash with Mato. Saatiin, kun täytyy tietää. Just a prank, bro. Ha, gay.